Niin, hyvää huomenta ja hou hou hou, pukki on paikalla. Pukki on nyt paikalla, särmästi. Se ois sitten sunnuntai. Huomenna pukki toivottaa. Pukki toivottaa sunnuntai huomenta. Kaikille. Pukki on iloinen. Pukki on iloinen vaan. Joo, pukki on paikalla ja pukki on kyllä iloinen, mutta pukilla on vähän kiirettä sen sunnuntaina. Pukin täytyy rekeä valmistella, kun pukilla on kilpailu tänään. Pukki osallistuu rekikilpailuun. Ja katsotaan, onko Petteri Punakuona taas hyvä. Pukille taas avuksi taas, kun pukkikin ottaa rennosti ja osallistuu rekikilpailuun. Näin. Mutta pukkia vähän huolettaa se, kun hänen, että miten hän pukki pääsee kulkeen sitten lapsille jakaa lahjoja, niin se pukkia vähän huolettaa, kun pukki on saanut kuulla, ettei joka paikassa ole lunta. Oli lunta, mutta kun sataa vettä, että kun sitä vettä sataa, niin ei oo lunta. Ja kun ei pukilla ole sitä ajokorttia ja pukki ei autoile, niin ja kun pukki kulkee rööllä ja poroilla ja on se Petteri Punakuona ja muut, niin millä pukki tuo lapsille lahjana, jos ei ole lunta? Jos ei jouluna ole lunta eikä muutenkaan ole lunta, niin miten pukki kulkee joka paikkaa? Lapissa kyllä ja siellä on lunta, mutta Arta Armias, kun tulet tänne etelään sitten, niin ei täällä ole kuin asfalttia. Ei reki asfaltilla kulje. Se vähän pukkia nyt vähän askarruttaa, että miten pukki kuluttua lahjat lapsille jouluna, jos ei ole lunta, kun ei ole pakkastakaan. Täällä on lämmintä niin että lähtee, on vain lämmintä ja täällä ihmiset kulkee melkein teepaita ja sortseilla ja sitten pohjoisessa mennään jo kunnolla talveen vietetään ja on joulusta. Ja kaikilla on mukavaa, mutta täällä kun ihmiset vaan on vähän, mitä on tontulta kuullut, niin naamat on vähän sellaisia maansa myyneitä, kun ei ole lunta. Mutta varsinkin lapset ja vähän lapsenmieliset aikuisetkin on vähän sillä, että lunta, tuleisi nyt lunta. Ne odottaa, että tännekin lunta innolla. Mutta lähdetään sinua vaan se kolmas luukku, niin pääsen valmistautuun rekikilpailuun ja rekiajeluun tänään. On se harmillista, nyt sataa vettä. Nelonen löyty. Onko tästä otettu kolmas luukku kokonaan pois? Onko pukilta viety joulukalenterista kolmas luukku kokonaan pois? 4, 7. Kun pukin näkökin on vähän heikko, niin pukkikaan ei voi nähdä kaikkea. Löyty. Kolmas löytyi tosta. Siitä se löytyi se kolmas luukku. Mitä kolmannen luukun alta löytyi? Lahjakenkä. No, nyt on kolmas luukku avattu ja pukille täytyy mennä valmistautumaan. Ottamaan vähän rennosti näin sunnuntaina. Ihmiset, ottakaa sunnuntaina vaan rennosti ja pukkikin on iloinen. Pukki on iloinen, mutta pukin on mentävä nyt ja pukkia nyt se harvittaa, kun ei ole joka paikassa lunta, millä pukki kulkee. Ei pukilla ole sitä ajokorttia ja autoa millä ajalla. Eikä muorikaan, ei muorikaan ajele. Niin ei meidän perheessä kukaan ajele millään autoilla. Meillä on porot ja reki, millä me kuljetaan. Omiin tarpeisiin kauppaan ja sun muuhun, niin sillä me kuljemme.
Ei meillä ole tiedä autoista mitään. Että mikä se semmoinen on. Mutta kukin on nyt mentäväni. Hyvää sunnuntain aamua kaikille ja Pukki on iloinen, kun tästä lähtee kilpailemaan. Pukki on kova, kilpailee. Pukki kyllä näyttää, että miten sitä rökeä ohjastetaan. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.